Tämä eiköhän kuolee näille muuten. Mun täytyy varmaan lähteä. Joo. Vovi elämä. Kuole. Mennä. Ai et. Nyt allu. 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 Kato, mulla on tää. Mä kuolen kyllä. Mitä poisonina mä kevään iskee. Nyt on pakko heittää first aid. Ei oo first aid yhtään. Ei oo first aid. Kuolema tulee. Oh shit. Syö. Kaks rottia vielä. Ei oo. Syö. Ei kombatti. Oh, kerkeekö? Ai. Mitä? Ai, mikä klatsa. Heti tuli highlight. Oh, vittu, toi oli hullu.